äidit. Siitä ne oli hyvin kiinnostunut. Mä en tiedä useimmiten, kuka ei tiedä sen paremmin. Kaikista niin tiedä aina, että kuka se on. No. Kyllä ne tarkkoja siellä oli, kun tuota... No niin, tuu sitten kirjoittamaan. No, niin, kirjoitan nyt samaan. Niin, siellä oli just tämmönen suomalainen veropakolainen, jolla... Laittakaa vähemmän Suomen rahaa, mitä teillä on just myytty jotain, niin Suomen rahaa on enemmän takastulossa. Oho. Se vanha hyvä neuvo. Tähän tulee nyt onneksi nauhalle, jos joutuu syytteeseen, niin sinun pistää häkkiä sitten. Sä oot neuvonut näin. Hei, täytyy panna puhtaan. Eikö tosta sen saa? En mä nyt oo menoska. No nyt tuli kaikki äänet. Karku. Karku. Hirveen nopealla liikkeellä tietysti kannattaa pekkään. Thank you.
sitten lisätään. Saatu mennä tuohon. Jaa. Tää tuli kolme juuri. Tää oli tässä. Tämä on minun kotikaupunki. Tämä on minun kotikaupunki. Se on tämä kotikaupunki. Se on tehty. Jaa, jaa. Vasta römsäl kynttyllä kuolemaan. Siis innan mulla löytnä sisse tuli sõnukaan. Työ on tõsine ja se teemu rõõmu. Mikä kirja se on? Suomi. Suomalainen tekniikan ihmeet. Näytöstä, missä se nimi on? Tehikkö. Tämä näin. Tosta noin. Tänään missä lähdet sinne? Ai, se on kaksi vuotinen kuin. Ei ole kauppa. Kastani tänav 1, sõidame paraad korvas vana autodega Mäksale. Seal toimub autoveteraanide väikene meelespidamine ja meenutame eelmisi aastaid. Seoses sellega lubage avada tänane vana autode ja siklite näitus. Tänan kõiki osavõtjad, kes on tulnud nii kaugelt kui lähedalt siia. Kõige kaugemalt on saabunud Soome Vabariigist siklimehed. Kiitus neile, et nad nii pika teekonna ette võtsid. Tänu ka Tallinna motoseksiooni esimehele härra Teearule. Mis sa nüüd? Mina ei ole nii kaugelt tulnud. Mina olen nüüd.
Niin, sõna antakse Tampere klubin esimehele Aino Lahtile. Kaikille mobilistille tervehdys Tampereelta Suomesta. Kiva nähdä näin paljon mobilistia ja hienoja vanhoja autoja tänne yhteen koottuna. Ja minulla on Tarton klubille Tampereen kerholta pieni lahja täällä kassissa. Täällä on porakone. Tällä saa tehdä vanhaan autoon lisää reikiä. Minulla on vielä hieman Tampereen kerhon tuliaisia. Tämän kirja on julkaistu Suomen automobiilihistorian klubin 30-vuotisjuhlan kunniaksi vuonna 1989. Tämän nimen ajetaanpa automobiililla. Tässä on paljon vanhasta autoista, historiaa ja tietoa ja valokuvia. Ja sitten minulla on tässä tämän vuoden Tampereen kerhon kerholehtiä ja muutaman kappaleen. Kiitos. Lavinta hei Veka, Indissä kuoltiin, niin se oli minuuttia teltta pystyssä. Savu tuli piipusta vielä. Kundit vähän nuorempia vai? Ei pidä selittää. Voisin löytää, missä oli tämä, missä paikassa oli, kun se oli tämä. Meillä on täällä korjauspaikka 33. Aika selvitys kätkö tulee, että selvitys niinku asia. Mikko! Hei! Mikko! Mikko! Siellä on jotain hyvää nyt jonottaa kaikista. Mikko! Mikko!
Tässä yövyttiin bussikuskeja ja taksikuskeja myös tehty kesämmin. Rakennettu vanhan myllyn päälle. Thank you.
Niin, autoveteranit, unikäiset, palumme me. Tervitan teitä autojuhtide päivä 25. aastapäivän. Mäletätte meidän meenu 66. aastal siinä Mäksaparkis. Me alustasimme autojuhtide päivän sisse seadisega. Mäletätte meidän meenu, me seitsime tookord osa pikkades turujubarates silindrites nende samade. Sitä mä sanoin, että meillä on päivä käy säännöllä. Se on vaan syvä se, että meillä on sitä toinen moottorin osia jotain, niin koska se rekka tuo tavallaan, se on helppo tulla nyt samaan kuin sassi, kun hänellä on myös se toinen moottori. Mulla kun sanoin, että ei se moottori on päällä lyhyppäin. Se tarvitsee etsiä sanaa ja on sanat. Niin varmaankin etenkin. Tiedä kaiken varasta listaa näillä. Tarvii vaan osa. Sun on listaa vaan ehkä yks nimekirja kodallisia. Kuvasin tosiaan. Tästä ei unustanut. Tää. Ei saa võtta kahte asja. Need on mälestused ja ust. Toda võib olla ka. Armastust ka ja. Nii. Ja nüüd, et me teid kaua kinni ei pea, te olete vanad inimesed teid siin püsti seistes ja nii, siis me alustame autasustest. Ma palun siia kõigepealt, kõige kaugemalt Soomest tulnud. Täällä oli oikein hyvä olla. Tästä käynnistämme
haluamme ojentaa teille klubimme standardin sekä puuhun laitetun ajoneuvomerkin. Kiitos. Ilmselt te saite aru, et soomlased olid väga rahul üritusega ja ma ütleks ka omalt poolt, et tõesti oli tore, et Tartu mehed on jälle ühe asjaga maha saanud ja nagu on teada, et tänapäeval need ajad on rasked ja üritusi korraldada ei ole lihtne, aga ma usun, et nad jonni ei jäta, et see jää viimaseks, et saame kedasti siin kokku. Kosume ja teeme olge tugevad ja kosume ja teeme veel. Olen siin nõus mehed. Teeme veel. Ära teile, et tappis veel sõna. Ära selglaid, palun, soovisite sõna veel võtta. Lugupeetud veteranid ja vanad sportlased ja mis me kõik ütleme, et uunikumehed ja kõik edasi. Ma tahtsin te liiklused rääkida. Kuna viimase aeg liikluskultuur on niivõrd alla käinud, siis mina 25-aastane räägin, kuidas 65 aastat tagasi, kuidas me hakkasime seda asja ajama. Meil oli sellepärast, et seda kultuuri tõsta omavahed, et auses pidada. Siis me ühinesime ühingutesse ja praegu ütleme, te olete ka praegu uunikuliiged. Näete kõik, mis seal on. Seekord me tegime autojuhte kutsuhingu tegime, sinna liikusime. Autojuhte motomehed olid omaette kõik ja me tundsime omavahed öelda ausalt. Öelda häbi sisemist tundet, kui keegi tii klubi liige, kes kandis oma seda märki või seda au, seda. Tema KR5. Ja see on motokruskone? See on nagu venejand aiga tehti siit esosta. Ja see oli nopeam kone kui eso oli see. Ja endast ta toon? See on 366. Vostok kone on see. Mul on hea. Lõppakone on näköne. Ja. See on Chappone. Mikä? Chapp. 350. Tästä se. Se on se FN. 38 vuotta. Oliko siinä se erikoinen kansi, missä oli nokka oli niin kuin pystyssä siinä? Tässä vai? Niin. Se on se bronssikansi on. Sulla on semmoinen kansi, missä se nokka on sellaisen erikoinen nokka. Minkä merkkinä se on? Näytä tänne päin, näkyy se systeemi. Se on liian lähellä. Et se on pystyssä oleva nokka. Se on pystyssä oleva nokka. Ja tästä pöörästä mul puudu tanki ja pakoputkud. Muu on kaikki. Ja myös se, et ma saisin tästä need merkit, mistä sai. No. Pyöritäppäs vähän sieltä, niin näkee sen. Et siellä on kaksi semmoista nokkarengasta. Kaksi nokkarengasta. Lupa ne siellä. Täällä. Nyt ne näkyy sieltä, kun se on pystyssä. Ne toimii ihan niin kuin oikeakin on. Seuraa sitä pyöreitä kehää vaan sen. Joo, no nyt näkyy hyvin. No, täällä on se mun toinen muistomerkki, millä se valmis sain, osa seda tänata. Se minun katsi. Ihan uusi korgi kaikki on. Siis on kahden viikon töö, kun sanotaan. Ei. Se panis kuntoon vaan, tai kasaan. No jaa.
Petteri kotitalolla täällä katsomassa Petteri projekteja. Thank you.
sairas isken kelpulassa. Mä pelataan vähän kauemmaksi. Mistä sä et sanonut, mitä mun pitää tutkia? Millestä enemmän kiinnostaa, että sä tytöstä tai moottoripyörästä? Eiköhän se näy päältä päin, mistä sä oot kiinnostaa. Tää on kanssa tää kromiputkan. Hyvä, hyvä, hyvin kromattu. On, on. Joo, joo. Ja ennen kaikkea... Eikä putka on hyvä. Ja ennen kaikkea tää käytän muoto. Niin, tää käytän muoto. Joo. Thank you.
tehtaanjohtaja tässä samassa huoneessa, ei ole. Tehtaanjohtaja on nyt se, mistä tulitte nyt sisällä, se ylävuoto. Aha, siellä on. Onko makea pyörä?